minä rentoudun monellakin eri tavalla, mutta minulle metsä on todella tärkeä paikka. Minä rakastan sienestämistä, minä rakastan metsässä käyskentelyä ja marjastamista. Se on jotenkin semmoinen niin rauhoittava paikka se metsä. Se on meille semmoinen sukupolvien perinne, että siellä on oltu ja vietetty aikaa. Ja myöskin saatu sieltä sitten sitä niin sanottua saalista. Yksi tämän syksyn hienoin hetki oli, kun pääsin isäni kanssa pitkästä aikaa sienimetsään. Ja hän näytti mulle kaikki ne parhaat sienipaikat taas vuosien jälkeen. Metsä on mulle tärkeä myös siksi, että se on niin hiljainen. Siellä sen hiljaisuuden voi kokea ihan toisella tavalla. Ja se on ihan mahtava vastapaino sille kaikelle kiireiselle arjelle. Kun minut valittiin Joensuun kulttuurijohtajaksi, niin se tarkoitti myös sitä, että minä sain palata tänne kotiin Rääkkylään, omaan kotiin järvenrannalle. Minulle järvi ja vesi on ihan älyttömän tärkeä elementti. Kun minä ajan tuohon pihaan ja näen tuon järven pinnan, olipa siellä laine, että olipa se tyyni, niin silloin mietin olevani kotona. Ja kun minä menen tuonne rantasaunalle ja istun siihen terassille kiikkustuoli, niin ihan sama, sattaako vai paistaako, myrskyäkö vai tyrskyä. Se on parasta. Vasta ihan viime aikoina minä olen tajunnut, että miten ihanaa on maata sohvalla. Ottaa kuppi teetä, pistä takkaan tulta ja kynttilät palaamaan ja sitten vaan olla. Nauttia sitä hiljaisuudesta ilman kännykkää, ilman tietokonetta, ilman televisioa. Ja ihan parasta on olla vaan hetki ihan omassa rauhassa.